terveyskeskuksen kokkikouluun. Nyt ei kokka. Jasko. Vaan Ulle. Minä olen Ulle ja Annalan nuoriso-ohjaajat ovat toivoneet, että minä tekisin ruokaa ylijäämätavarosta, koska nyt poikkeusaikana on erittäin tärkeää, että kaapista käytetään kaikki ruoka eikä tule mitään hävikkiä. Eli tänään tehdään täältä Annalan nuorisokeskuksen kaapeista löytyneistä tarvikkeista erittäin gurmee annos. Nyt kun ravintolatkin ovat sulkeutuneet, niin on mukavaa, että myös itse voi kokata jotain vähän parempaa. Eikös niin? Kaikkihan tykkäävät hyvästä ruuasta. Kyllä vain. Ja tänään me tehdään siis avustaja. Mitäs me tänään tehdäänkään? Dashi liemipohjainen simpukkakastike perunamuussilla. Eli tänään tehdään dashi simpukkapohjainen kastike perunamuusilla. Menikö se oikein? Kyllä. Dashi liemipohjainen kastike perunamuusilla. Eli tänään tehdään... Kyllä. Eli täältä on löytynyt, mutta ensin kun nyt lähdetään kokkailemaan, niin tärkeää on pitää huoli hygieniasta ja desinfioidaan vähän paikkoja. Ja vähän meni käsillekin siitä noin ja sitten pitää antaa sen käsidesin kuivua. Se on tärkeintä, että käsidesi kuivuu, koska se tappaa bakteerit, ainakin toivottavasti. Ja nyt kun ei tässä tosiaan meillä näköjään vesipistettä ole, niin mennään tällä desinfioinnilla. Kyllä vain, kyllä vain. Joo, ja sittenhän me voitaisiin lähteä tekemään perunamuusia. Ei lähdetäkään, me lähdetään näköjään simpukoista liikenteeseen. Eli meillä on täällä simpukoita, joista on päivämäärä menossa vanhaksi, mutta simpukathan eivät sitä tiedä, kun eivät osaa lukea, ja täällä muutenkin ovat kuolleet. Niin avataan ja katsotaan, että miltä se tuoksuu. Miltä se tuoksuu ja näyttää... No. Hyvältähän se tuoksuu. Ja täällä... Simpukat ovat siis tämän näköisiä. Ja niissä on tuommoinen pahan ajuinen ja makuinen suoli, mikä tarvii ensin ottaa. Ei pistä siihen, pistetään siihen vapaaseen tilaan. Niin otetaan se suoli sieltä ensin pois. Ja sehän lähtee näppärästi tosta noin. Ja sitten heitetään se suolenpätkä noin. Ja pistetään ne simpukat sitten tähän edessämme olevaan kippoon, mikä löytyy juurikin. No missä? Siinähän se. Noin, noin. Vähän tuota karsastusta, niin ei meinaa aina nähdä, että se on toi vasen silmä, mikä vähän niin kuin temppuilee, mutta kyllä Ulle silti osaa kokata. Tulee vanhasta muistista tämä. Ja sitten jatketaan näitä simpukoita ja varotaan sitä terävää reunaa siinä, koska se on... Ja tosiaan niitä simpukoita voi tuohon pistää vähän noin. Ja sitten voidaan pistää sinne vähän sinne simpukoiden, että siellä on sitä maustesousia, mikä löytyy siitä meidän edestämme, ja siitä vaan sitten repäistään rohkeasti se pussi auki, ja sinne menee noin soosit, ja noin tarkasti pistetään hyvä, ja sieltä löytyy, voidaan pistää vähän lisää niitä sinne, niitä tosiaan niitä simpukoita sinne soosin mukaan, ja sitten voitaisiin vähän sekoitella vaikka niitä sieltä, pistetään se, no voihan siihen sekoittelun käsiäkin käyttää, kunhan tosiaan desinfioitu tämä hyvin nämä simpukat, ja siitä voi vähän kuvata vähän tarkemmin, että miltä se nyt sitten näyttää tämä meidän soosimme. Varotaan niitä terveviä reunoja. Noin. Ja sitten voidaan ottaa sieltä sitä mauste-chili-seosta, millä tämä piti maustaa. Eli tämä chilikin on aivan ylijäämä tavaraa, mikä on jäänyt täältä Annalan nuorisokeskuksen. Nuoret tykkäävät käyttää nuudeleita taikka ostella aina pienten vuorolla, niin tästä on jäänyt. Kaikki eivät chilistä tykkää, mutta se tuo tämmöiseen itämaiseen ruokaan niin hyvän twistin. Sieltä tykätään paljon käyttää tätä chiliä, niin pistetään sinne simpukoitten sekaan tätä chiliäkin tuosta noin oikein hyvin. Ja nyt alkaa näyttämään erittäin hyvältä, jopa tekisi mieli vähän maistaa, mutta ei maisteta, koska nyt se ei ole hygieniasyystäkään oikein suotavaa, että sitä voitaisiin nyt maistaa. Seuraavaksi aletaan tekemään perunamuusia, mikä on sitten seuraava. Perunamuusi siis toimii lisukkeena tässä ruuassa. Ja pistetään tosta noin, avataan pussi. Onpas se tiukassa se pussi nyt tällä kertaa. Oi! No se... Sehän aukisi tiukasti se pussi siitä ja sitten kaadetaan se sinne. Meillä on täällä kattila, niin pistetään se perunamuusi tänne kattilaan. Noin! Ja sitten otetaan, tarvitsemme varmaan, meillä on tuolla työkalujakin, millä sitä voi, ei tarvitse kädellä välttämättä. Mutta miksi minä nyt oikein, taas tuo silmä on vähän katsastaa. No ei, kyllä, menetään kädellä, koska kädet on desinfioitu erittäin hyvin, niin
kyllä se tosta kädelläkin suttaantuu. Ja tämähän on semmoinen, toiset tykkäävät tuon perunamuusin keittääkin, mutta kyllähän se menee raakanakin. Noin, desinfioidaan vähän käsiä. Ja aika vähän sitä meni nyt käsille, mutta no. Ja ai vitsi, näyttää tämmönen, yleensä tämmönen kylmä perunamuusi on toiminut tuolla Keski-Euroopassa myös hyvänä tuolla noin niin alkuruokana. Siihen kun vähän maustaa sitä perunamuusia, siihen perunamuusiinkin voitaisiin pistää itse asiassa vähän noita jalopeenoja sinne sekaan. No, ja jalopeenot löytyy tuolta edestä, otetaan sieltä sieltä kananmunien vierestä hyvin löytyy jalopeenoja. No, pistetään sinne kananmunakin. Pistetään se kananmuna itse asiassa tuonne etanoiden sekaan, koska yleensä itämaisessa ruuassa tykätään käyttää, pistetään esimerkiksi nuudeleisiin usein kananmuna sekaan, niin sinne, oi jo, sehän meni sinne noin, ja sitten sitä voi vähän sekoitella siinä noin. Hienosti sekoittuu, ja aivan alkaa näyttää täydellistä. Pistetään sinne vielä tuota maustetahnaa sinne sekaan, mikä löytyy sieltä vähän edeltäpäin, noin, sieltä löytyy maustetahnaa, niin sen voi sinne kaataa vaikka, no pistetään sitä puoli purkkia, noin, sinne menee hienosti maustetahna, kyllä vain, ja sitten vähän sekoitellaan, vielä ei pistetä sitä maustetahnaa sinne perunamuusin sekaan, vaan sekoitellaan se, ja nyt alkaa näyttää, tämä etanakastikka alkaa näyttää todella herkulliselta, ja perunamuusikin, niin annostellaan tuohon perunamuusia vaan reippaalla kädellä. Se on niin kaunis pieni annos. Näissä gourmet-ruuissa on tärkeää, että myös esteettisyys on hyvä, niin tehdään oikein tarkasti noin nyt. Ja pistetään sinne vähän niitä jalopeenoja siihen päälle. Eli jalopeenot löytyvät tuolta edestä pöydältä. Sieltä löytyvät jalopeenoja. No missä? No sieltä löytyy jalopeenoja. Niin muutama pari hassua jalopeenoja siihen. Noin, ja sitten tiputellaan semmonen vielä tuota oikein noin, ja sitten vähän sitä tahnaa. Korkealta voi tiputtaa se siihen lautaselle, niin saadaan semmoista hyvää pysanttilaista dädää tähän annokseen. Noin, niin nyt. Ja pistetään itse asiassa koko etanasoosi, kaadetaan siihen kattilan päälle, niin saadaan siitä oikein täyttävä annos. Noin. Ja täytyy sanoa, että kyllähän tämä nyt aika herkulliselta näyttää. Ja jos voidaan, pistetäänkö salaatiksi vielä tuota jalopeenoja siihen vielä sitten lopuksi, niin sittenhän se alkaa oleen valmis tämä annos. No noin, siihen perunamuusin päälle. Ja siinä meillä on erittäin käypä ja hyvä ja herkullinen perunamuusi, lisukkeinen etanakeitto, etanasoosi, mikäs tämä nyt olikaan? Etanakastike nimenomaan. Ja tämä, miettikää, että tämä syntyi aivan pelkästään hukka-aineista, mitkä olisivat mennyt todellakin muuten roskiin. Ja nyt se on oikein maittava ja ravintorikas annos, mikä näissä karanteeniaikoina on niin kuin todella tärkeää, ettei heitetä mitään turhia ruoka-aineita pois, vaan käytetään kaikki. Koska ruoka on, voi olla jossain kohtaa kortilla, niin on tärkeää, että syödään kaikki ruoka pois. Tämä oli karanteenikokki Ulle. Seurasit makumatkaa nuorisokeskusten keittiöissä, missä käytettiin ravintoaineita, mitkä olisivat muuten heitetty roskiin. Ja oikein maittava annos saatiin tehtyä. Eli todellakin erittäin kiitos paljon teille, että seurasitte tätä oikein oivallista kokkiohjelmaa.